Tässä ovat ohjeet tekstin tekemiseksi PDF:stä tai JPG:stä. Jos JPG on, niin ota PowerPointiin se ja sitten tallenna PDF-nä PowerPointin kautta, jos on puhdas kuva. Mutta PDF-tiedosto, niin sen saa tekstisti seuraavalla tavalla. Mene tuonne kaikki ohjelmat, valitse sieltä ja hae sieltä Adobe Design Premium CS4 ja sen sisällä on tämmöinen kuin Adobe Acrobat 9 Pro. Avaat sen ohjelman. Avaat PDF-tiedoston, josta haluat ottaa tekstin ulos. Mene sitten sen jälkeen tuonne Document-valikosta ja Document-valikosta tämmöinen OCR Text Recognition, eli tunnistetaan teksti, ja ajetaan tuo ohjelma, jolloin sä saat sen tekstin sieltä irti.